Hei vaan kaikki, mä oon Titta Pelttari, lapemuutosagentti Pirkanmaalta. Mä olin kuin saippua ja yritin, että eihän tarvitse tulla esittelemään tätä, koska meillä ei ole tätä tehty loppuun asti. Ja sit kun toi Sami vielä putsasi pöydän tässä tänä päivänä, niin silleen, että yritetään nyt selviytyä, että tuohon lupa auttaa tasolle ei pääse niin kuin millään tavalla. Mutta siis me on käynnistetty tämän valmistelutyö, mutta sanakaan ei ole kirjoitettu. Ja samalla tavalla niin kuin kun ajatellaan, että tämä LAPE-työ niin kuin jatkuu, että hanke päättyy tiettyllä tavalla, mutta sinne ensi vuoteen on silattu tätä hyvinvointisuunnitelmatyön etenemistä. Ja pikkusen Pirkanmaasta meillä on sellainen maakunta, jossa on 22 kuntaa ja Kuhmoinen tulee mukaan kahden, niin kuin, tähän uudistukseen liittyen jossakin vaiheessa. Vähän reilu 500 000 asukasta, vajaat 100 000 lasta ja lapsimäärät per kunta vaihtelee tosi paljon, että ei voi puhua yhtenäisestä Pirkanmaasta. Ja mikä se tulevaisuuden kuva on, niin väestö niin kuin tulee yhä enemmässä määrin keskittymään Tampereelle ja ympäristökuntiin, että on sillä tavalla haasteita niin kuin palveluiden järjestämisenkin suhteen tuon soten osalta, että reunakunnat, niin kuin lapsimäärät vähenee niin kuin koko ajan. Mutta sitten, miten mä oon tätä lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelmaa lähdetty niin kuin pilkkomaan, niin ajatellaan, että tämä on niin kuin prosessi itsessään ja me ollaan niin kuin tietyssä vaiheessa nyt menossa. Että on kerätty sitä taustatietoa tietenkin ja meillä oli sitten semmoinen isompi strategiatyöpaja ja hyvinvointisuunnitelmatyöpaja maaliskuussa. Ja sitten meillä on ollut sote- ja sivistysjohtajien kesäpäivät ja tulee talvipäivät ja tuohon sote-valmisteluun liittyen työstetään järjestämissuunnitelmaa, jotka on sitten pohjana tuohon ensi vuonna LAPE-työryhmän, maakunnan LAPE-työryhmän työskentelylle. Ja sitten sitä kautta niin kun viedään sitä kirjoitettua tekstiä kuntien LAPE-ryhmiin niin kun hyväksyttäväksi ja päätöksentekoon kuntiin. Ja sitten, jos meille tämä sote-uudistus menee läpi, niin sitten sinne maakuntavaltuustoon. Mutta mä puhun tarkemmin noista sitten, mitä me on niin kuin tehty. Että meillä siis maakunnan LAPE-ryhmä ohjaa tätä työtä ja sovittiin tietoisesti, että suunnitelma valmistuu vuonna 2019. Että alun perin ajateltiin, että se sote tulee 2020, niin että tavallaan se on sitä siltaamistoimenpiteitä, mutta mitä sen sote-maakuntauudistuksen kanssa nyt tapahtuukaan, niin on tärkeää, että tämä suunnitelma ja yhteinen työ jatkuu niin kuin ensi vuoden osaltakin. Me on kerätty paljon erilaista indikaattoritietoa lasten ja nuorten hyvinvoinnista sekä palveluiden käytöstä, myös trenditietoa niin kuin maakunta, kunta ja aluetasolla. Me on täällä Pirkanmaalla tehty semmoisia perhekeskusalueesityksiä ja kerätty tietoa myöskin sieltä, että meillä oli kesällä harjoittelija Essi Valpakka, joka keräsi sitä aluetietoa niin kuin hyvinvoinnin ja palvelujen käytön osalta, että sillä tavalla saatiin sitä semmoista tarkempaa tietoa. Ja sitten meillä on tähän hankkeeseen liittyen ollut vaikuttaa lasten ja perheiden palveluun kysely, johon on saatu reilu 880 vastausta ja hyödynnetty tietenkin sen kyselyn tuloksia niin kuin tässä taustatietona. Ja sitten se, että tarkemmin oikeastaan siitä työpajasta, että koottiin laajempi joukko kokoon miettimään niitä, että mitä meidän tulisi huomioida siellä tai pyrkiä syöttää siellä maakuntastrategiassa ja mitkä on ne oleelliset asiat siinä lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelmassa, jota niin kuin olisi hyvä viedä eteenpäin. Ja siellä kutsuttiin mukaan maakunnan LAPE-ryhmä, jonka mukana tulee siis kaikkien kuntien edustus, sairaanhoitopiirin, Tampereen yliopiston, johtamiskorkeakoulun, seurakuntien, järjestöjen edustus sen työryhmän mukana. Ja sitten lasten ja perheiden sote-valmisteluryhmä, kokemusasiantuntijoita, nuorisovaltuuston edustajia ja sitten LAPE-hankepippuri-edustajien mukaan. Että lähdettiin miettimään, niin kun sitten Riku Siren MLL:stä oli alustamassa meillä ja sitten tuon Pirkanmaan maakunta sote-valmistelun projektipäällikkö Riku Siren puhuu strategiatyöstä vähän meille. Ja me tehtiin sieltä 5 nostoa, mitkä niin kuin olisi hyvä huomioida siinä lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelmassa. Ja tietenkin se pohja on se YK on lasten ja nuorten hyvinvointi. Eikö tuo, katokko, mua jännittää nyt niin paljon, että tämä meni.
YK lasten oikeuksien sopimus ja tota, että mitenkä sitä sitten niin kun tulisi niin kun huomioida, niin on jokaista haluttu vähän konkretisoida. Me ei ole indikaattoreita vielä tässä vaiheessa mietitty, se on sitten sitä myöhäisempää työtä, mutta tämä on niin kun niitä niin kun pohdintoja siitä. Et lapsivaikutusten arviointi on semmoinen yksi konkreettinen iso, joka niinku halutaan viedä osaksi kaikkien niinku organisaatioiden toimintakulttuuria. Ja lasten kuuleminen ja osallistuminen kaiken kaikkiaan. Sitten toisena haluttiin niinku tuota nostaa tämä asiakaslähtöiset palvelukokonaisuudet niinku esiin perhekeskustoimintamalli isona asiana. Tullaan viemään kyllä niinku sinne lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelmaan. Ja tuota, näissä, kuten kaikissa muissakin keskusteluissa, niin nousi esiin se huoli järjestöjen rahoituksesta tulevaisuudessa, että on hyvä nostaa niin kuin sekin niin kuin esiin sitten sinne tuota, eri asiakirjoihin, että huolehditaan siitä. Kolmantena nostettiin niin kuin sitten näkökulmana se, että tulisi kaikissa palveluissa, niin kuin, että lähdetään semmoista systeemistä näkökulmasta ja koko perheen niin kuin tilanteen huomioimisesta, että kun ollaan aikuisten palveluissa, niin huomioidaan se lapsi ja kun ollaan lasten palveluissa, niin huomioidaan se koko perheen tilanne. Ja sitten sillä tavalla käytiin sitä keskustelua, että on tärkeää niin kuin pistää se painopiste riittävän varhaisen vaiheessa, että ei sitten kun se lapsi oireilee, vaan jo silloin kun se vauva on mahassa, niin me voidaan niin kuin tukea, auttaa sitä perhettä niin kuin, tuota, kaiken kaikkiaan. Ja tässä yksi konkreettinen menetelmä sitten lapset puheeksi menetelmän käyttöönotto, niin kuin, jota on saanut tämän LAPE-hankkeen myötä niin kuin Pirkanmaalla hyvin edistettyä tai valmiuksia sille, että sitä otetaan käyttöön. Ja neljänneksi sitten nostona se, että pyritään kaventamaan että lasten ja nuorten hyvinvointi- ja terveyseroja, ja niin kuin, että tarjotaan apua ja tukea ennaltaehkäisevästi varhaisessa vaiheessa matalla kynnyksellä. Ja tuota, että meillä on ollut Pirkanmaalla ajatus, että se kun rahat tulee vähenemään ja tuota, niukemmilla resursseilla pitäisi niin kuin tulevaisuudessa tuottaa ne palvelut niin kuin lapsille ja nuorille, niin se sama sukka ei sovi niin kuin kaikille. Että on fiksua katsoa, niin kuin segmentoida asiakkaita tietyllä tavalla ja ehkä tehdä jotain positiivista diskriminaatiotakin, että senkin takia me on tavallaan tehty niitä alueanalyysejä ja muuta, että mitä sieltä tietyiltä alueilta niin kuin nousee, että voidaanko sinne täsmänä niin kuin toimenpiteitä kohdentaa, että kun Pirkanmaakin on hyvin erilainen, niin että se sama ei välttämättä mene niin kuin läpi linjan. Ja tietenkin tuota, toi tärkeänä meillä kaikilla, että se painopiste sinne varhaisiin vuosiin. No sitten tämä niinku viides teema, mikä on noussut, niinku, tämä ehkä oli lähinnä sinne sote-maakuntauudistukseen niinku, tietty pelkotila ollut, että tota, miten se lasten ja nuorten ja perheiden asiantuntijoiden ääni niinku, kuuluu ja miten se saadaan niinku, päätöksenteossa vaikuttaa. Mutta kyllä tämä on niinku, tärkeää niinku, tässä niinku, kuntatasollakin niin kuin sillä tavalla, että tota, kun tehdään päätöksiä, niin huomioidaan se asiantuntijoiden ääni siinä ja osallistetaan asiakkaita. Ikään kuin semmoinen jatkuvan kehittämisen ajatus. Niin kuin. Mutta mitä sitten seuraavaksi? Tässä on tämä toinen kökkölauserakenne täällä. Ainakin toinen ja kirjoitusvirhe tähän diaan liittyen, mutta tota, mitä nytten? Siis meillä maakunnan LAPE-ryhmä jatkaa työskentelyä ensi vuonna ja tulee ohjaamaan tätä työtä niin kuin ensi vuonna. Kuka konkreettisesti kirjoittaa tämän asiakirjan? En tiedä. Kauheasti ei maakuntiin jää työntekijöitä. Että tota, toivotaan siis hyvää kirjoitustaitoista kunta-agenttia tänne Tampereelle, jotta siis se ei jäisi LAPE-muutosagentin tehtäväksi, mutta tuota, ehkä me saadaan se nyt aikaiseksi kuitenkin, mutta tuota, kun sanoin, että meillä oli kesäpäivät, sote-sivistysjohtajien kesäpäivät kesäkuussa, missä käytiin aika paljon tuohon perhekeskustoimintamallin johtamiseen ja tietotarpeisiin liittyviä teemaa, niin sitten meillä on tammikuussa vastaavan konklaavin kanssa me tarkennetaan näitä tämän hyvinvointisuunnitelman näiden aiheita, että mitkä on ne indikaattorit, millä tullaan niin kuin tuota seuraamaan näiden tavoitteiden toteutumista ja mitenkä tarkennetaan tätä jo tehtyä työtä.
Mutta sitten meillä on lokamarraskuussa sote-valmisteluun liittyen lasten ja perheiden järjestämissuunnitelmaa lähetän työstä ja siellä tavoitteita ja keinoja käydään läpi, että hyödynnetään jo tätä tehtyä työtä, mutta hyödynnetään sitten siinä tulevassa työssä sieltäkin esiin tulevaa aineistoa. Sitten kun saadaan kirjoitettua aikaiseksi, niin viedään sinne kuntien LAPE-ryhmien päätöksentekoon ja sen myötä sitten ensi syksynä toivottavasti saadaan jonnekin päätöksentekoelimiinkin sitä valmista työtä. Mutta tämä on oikeastaan se, missä ollaan Pirkanmaalla, ei kauhean pitkällä, mutta jotakin. Ja sillä tavalla niin kuin mun mielestä on niin kuin kiva, että me on saatu, ei meidän LAPE-työntekijät siinä oltu, vaan se meidän joukko on jo itsessään, niin kuin nämä LAPE-tavoitteet tulee jo sieltä kentältä ja niiltä esimiehiltä jo niin kuin läpi ilman, että me ihan kauheasti sitä syötetään. Että sillä tavalla uskon, että me saadaan niin kuin sellainen lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelma, joka niin kuin siltaa hyvin tätä LAPE-työtä. Mutta tuohon, mitä Matti Rimpelä sanoi tuosta, niin että mikä se strategia-asiakirjan niin vaikutus on, niin se on kyllä oikeasti semmoinen niin, hyvin mietittävä tuolla talvipäivillä meidän, että mä oon itse esimiehenä joskus niin kun, omille alaisille niin käynyt kaikki niin strategiat ja sitä seuranneet asiakirjat niin läpi, että miten tämä näkyy meidän työssä ja miten pitäisi näkyä, niin se sitten niin kun joskus voi olla hyvin ohutta, että se pitää niin kun tarkkaan miettiä, että se ei jää semmoiseksi paperiksi, vaan se on jossain netissä tai sitten joka ei elä siellä elämää, että sen kaiken tekemisen niin kun ikään kuin pitäisi olla sidoksissa siihen. Mutta ei mulla sen enempää, kiitos. Hyvä, kiitoksia.